Terve! Olis perjantai päivä. Hetki taas vielä jostain kumman syystä videot tekemisestä. Nyt tuli niin makupala. Komia makupala tähän loppuviikkoon, ettei voi olla tekemäti video. Ja tämmönen hieno hoidettu kuusikko. Tää ei kauhea. No, vastaa tulee silloin tällöin tietysti. Ei kauhea usein. Tai no, kyllä niin näitä videoita tullut tehtyä. Kuitenkin. Joo, elikkä tuosta opettaja-aiheesta mä en enää viitti. En viitti enää puhua siitä. Saa joku muu ottaa siitä kopi, jos haluaa puhua. Mä et osaa tuo YouTuben kautta kuunteli. Karpo parhait ja ihmetellyt, että miksei enää ole vastaavia ohjelmia ei tehdä tuo. Varmaan jotain pieniä videoklippejä varmaan jostain kaikista epäkohdista tehdään, mutta ei se ole sama asia. Mun mielestä olisi kysyntää vaikka kuinka paljon. Just ton tyylisiä, mitä Karpo noissa ohjelmissa esillä toi. Hyvä ohjelma. Vaikka ne onkin vanhoja juttuja, mut todennäköisesti koskee ihan tätä päivää vielä kaikki vanhat aiheet, mitä siellä on. Suosittelen kattoa, jos et ole kattoa. Siellä oli yksikin video, kun oli väärä mettä hakattu ja siitä ilmeisesti, tai ei ollut. No, kattokaa, niin asia selvii, mitä mä ajattelin tässä. Erikseen sitten enää höpötä, jos kiinnostaa kattoa, niin sinne vaan kattelemaan. Eilen meni, piti kahden aikaa Jonikan syöllä vaihtaa ja pamahti letku sit yhden aikaa. Ei sit vaihdettu kahden aikaa. Ei ollut tietysti sellaista letkuu täällä varalla. Ei ollut ikään ennen mennyt sellaista letkuu ja nyt taas meni. Pelloreuna puut tässä vähän on. Vänkyröit ja vinkuroit joka suuntaan. Ja tietenkin nämäkin nojaa tietysti. Tai no tässä nyt ei ole niin montaa puuta ollut, mikä nyt on nojaisi. Sitten oli eilen kun täällä aloittelin, niin ei ollut tuo huomattu ottaa pitkiä ketjuja. Meillä oli lyhyt laippa tai 91 ketjuja. Oli muutamia sellaisia puita, että ei tahtonut enää laippa riittää tuo. Mut tarvitsi tänään vaihtaa tähän pitkää laippaa, niin ei ole kyllä nyt ei ole enää mitään ongelmaa. Tuossa oli muutama puu, minkä yöllä tein. Kaadettua sai kyllä hyvin, mutta
Sitten kun tarvitsi ottaa pieni pala tyvestä pois, niin sitten ei enää mennytkään läpi, että se ajokonekuskit tiputtaa maahan yhden kerran, niin kyllä se siitä se palane lähtee. Et on täällä aika mörköi kyllä joukossa täälläkin. Leinikolla. Täällä jää kaikki koivut ja haavat pystyy. Isäntä käy ne itse sitten joskus kaatelee sen. Vissiin kun lapiverkkiä meinaa tehdä. Sekin alkaa olemaan sellaisissa hinnoissa. Jos mettää omistaa, niin varmaan aika tyytyväinen saa olla, ettei tarvii ostaa klapeja. Kauheita oksakohtia. Siitä ei kyllä tukkii voi tehdä. Me meni pimeäksi tuo perkulle nosturityven valo. Valo ja tuossa ulosoodissa kun oltiin joulun välipäivän tätä laittelee sinne. Niin. On sit niin vittumaisessa paikassa, että saa kähkösen laittaa sit, kun tää huontoa menee. Tai olis se nyt itsekin saanut, mutta ei siellä ensinnäkin olisi ollut. Ei olisi ollut sellaista piuhaa. Mikä siihen kuuluu laittaa ja vaikka millain heilutteli ja veulasit sitä piuhaa, niin ei löydetty sitä kohtaa, mistä se olisi poikki. Ei ruvettu sit mitään virityssysteemejä tekemään, mitään liitoksia tai mitään, kun ei kerran mitään paikkaa löytyy. Toisaalta mä odottaisin nyt, kun näitä pakkasia piti tulla kauheat pakkaset, mutta ei se nyt otti vähän takapakkia, pitäisi ensi viikolla taas olla plussaa, niin tuo mä olisin vähän odottanut sitä, että tuo olisi tullut helvetilliset pakkaset ja sähkö ei olisi riittänyt, että olisi tuo näille, ketä nyt joka asiasta melttoa näistä, että puukin on saastuttaa, tai no totta kai se saastuttaa. Tarvitsisi vähentää sitä ja tätä ja tota, mutta siinä vaiheessa, kun tästä puhutaan, tästä sähkö loppuun joudutaan, sähköä katkaisee vähäksi aikaa joka paikasta, niin kauan kuin pikateitte varsilla palaa tuo pitki öitä katulampuis valot, niin ei se sähkö täältä maasta kyllä voi loppua. Siis mun mielestä se on ihan päätöntä, jos tää sähköhinta on muutenkin aivan helvetin kallista, niin minkä perkeleen takia tuo pikateillä tarvii polttaa valoja. Siis nykypäivä autoista, olkoon nyt vaikka 70-luvun auto, mutta jos et sä nyt perkele pimeässä nää ajaa, niin ehkä kannattaa sun lähteä ajamatta yhtään mihinkään. Siis ihan mun mielestä tolkuton, niin kyllä mä nyt sen ymmärrän, että jotain keskusta kohtia pikateilta tai noilta ihan keskellä korpeen poltetaan tuo valoi, niin ei jumalauta. Ei kannata sähköloppumisesta puhua yhtään mitään niin kauan kuin niin poltelta.
mun mielipide on se piste. Ja en tiedä nykypäivä tekniikalla onko mahdollista, en tiedä, mutta ottaisi edes joka toisen lampu pois käytöstä. Eikö sekin nyt olisi jo hatana vuoden energiateko sekin? En tiedä onko mahdollista. Jos sitä nyt avaruudessakin on käyty, niin luulisin yhden perkele semmoisenkin systeemin saa aikaiseksi. Uidaa tää nyt vielä tänne tossa. Osa tulee noit koivui vastaan, kyllä on sekin helvetin hieno tyhjä. Koivui vastaan, niin niitä joutuu kiertelemään, tulee muuten vähän ahdasta. Tässä on jäänyt pojilla ajamati yksi kuvio, mikä oli leimikko ihan ok. Varmaan siellä ei ole ongelmaa, mutta ajoura, mikä tulee varastoon, pitäisi tulla pello läpi ja on sitä aivan järkyttävä liukas. Pehmeä, ja siellä on nyt traktori käynyt auraamassa sotkeen jälkeen ja traktori menee vaan läpi pellosta, en tiedä koska mahtaa saa sit ajettu, et ensi viikko jos on taas plussaa, niin ei se nyt siitä taas mikään jää. No, ei ne ikään oo mettää jäänyt, kyllä sitä jonkun terri kanssa on saatu ajettua viimeistään. Superkä! Uuteen vuoteen käytiin kaupas, emännä ja muksujen kanssa ajateltiin, että ostetaan nyt muutama paketti raketteja samaa hyömyä. Katteli sitä, että tommonen otetaan, ja ukko sanoi hinna. Siinä oli, olisiko ollut 6-7 rakettia, ja se oli joku 6-70. Mä oon, mitä vittua, et ei saatana tommosesta määrästä raketteja rupee tommosta määrää maksamaan. Ja kyllä, ei, en ottanut yhden paketin, siis aivan tolkuttomia hintoja. Silloin kun itse olit mukula ja ostit kaiken maailman tötteröä ja viuhkaa ja kaikkea saatana, niin sä sait 20 sellaisen säkillisen, että siitä jäi vielä seuraavaankin vuoteen. Et millä helvetin nekin on voinut kallistua niin jumalattomasti. En ymmärrä. Se jää tietysti siinä haavan väliin konkeloon. No, tulisi. Joo. Oli vähän... No, ihan turha päivästä se nyt on tietysti koko raketti ja paukuttelu, mutta sen mitä itse muksua joista muistaa, niin oli se nyt hienoa. Sitten kun sai itse vielä sytytellä, niin annettiin sitten poikien. Tai tietysti eihän me nyt tietysti annettu poikien ampua ainuttakaan rakettiin, koska lakihan kieltää sen. Mut katto sujuvasti vierestä. Joo, sitten kun mä tein se jääkiekkokentän pojilla takapihalla jäädytellyt ja aurailu sitä hikihatusta osa nyt niin kauan kuin se on siinä nyt ollut. Ja tos nyt sit meni, oliko se nyt sit viime viikolla, kun meni takapihalla menee pyörätie ja siinä meni sit joku muija mukulas kanssa tai muksus kanssa ohi. Ohi ja muksu oli, että oi, onpas siinä
hieno jääkiekkokenttä, että voidaanko mekin äiti jäädyttää tommoneen. Ja satui sit olemaan siinä aidan vieressä, ei tainnut äitin muore huomata, että mä siin sit mitä lumilinnaa, mä pojil siin sit teidän. Ja äiti tokas muksulles, että nää on porvareitten hömpötyksiä, että ei tommosia jääkiekkokenttiä pysty rakentamaan kerrostalopihaa. Eikä ton tietysti saa, että ei ne lupaan meijämen luistelee noitten kentäliä. Meinasi avasta sana se arkkuni, mutta sai pidettyä turpani kiinni. Mulla on ihan sama, kyllä mun puolesta saa tullut pikkumuksut meijä takapihan luistelee, jos ei jaksi siihen 200 metrin päähän yläasteen koululmen luistelee. Mun puolesta saa tulee ei mitään ongelmaa. Se porvarisana pikka, se osu korvaa. No, ei siirry sen ihmeempää, mutta sanotaan, että lasku kun maksat, niin jos siitä nyt muutama euro käteen jää, niin kyllä sekin hyvää. Et aika kaukana ollaan porvareista. Et vesi laskussa niin kyllä huomaa. Ja nyt sitten vielä varsinkin, kun ollut pussaa jatkuvaa syötöliä muutama aste pakkasta silloin tällöin, niin joutunut sitä sitten vähän jäädyttämään. Tuurikaveri lähtee humputtelee pari viikon päästä ulkomaan lämpöä sinne rötväilee. Ja se lupas nyt viikonlopuksi tulla hakkaamaan. Sen tarvii sinne lähteä juomaan tekilat sun muut loppuun muilta ahneilta turisteille. Katsotaan kun sillä huomenna laittaa kaljatölkistä kuva, niin tuleeko hippulat vinkkuen pörppimään. Tuossa viime viikolla kierreltiin sellaisia mestoja, mitä meiltä jäi viime kesän just pehmeyden takia tekemät. Tuossa oli sitten telamarssi, olisiko ollut parhaillas yhten päivän, mitä mä ajelin. Ajelin koneella teitä pitkin, niin olisiko ollut 7 kilsaa. Se on aika pitkä matka tämmösen rynttämyllyn kanssa ajella, mutta se oli kestää nyt iltayö aika. Lavettiin ei olisi saanut. Ja. Sitten sain vielä yhden pienen palasen siinä välissä tehtyä valmiiksi ja sitten oli kone jo valmiin aamulla siirtoa varten. Sen takia nyt telamarssille mentiin. Tämä viikko on ollut vähän semmonen, että maanantai oli, ettei saanut oikein mitään aikaiseksi. Ja sitten kun siinä oli pieni harvennus, mikä tehtiin. Mä en tiedä, tätä aukkoa tullut tehtyä, tässä on niin paljon, että oikein toivoisin, että tulisi joku 450 hehtaarin harvennus. Mikä olisi raivattu. Hyvin. Voi jo toiveen ajattelua.
Jaakossa oli yksi työmaa, mikä tehtiin tuossa ihan talven alussa. Oli kans raivaajat kyllä, tai se oli itse asiassa perjantai-päivä, kun mä olin, tai iltavuoro, kun mä olin töissä, niin siellä oli kyllä raivaajat. Ja niitä oli, en tiedä kuimot niitä oli, mutta ei se raivaus ihan putkeen mennyt. Siellä oli sit vaan jälkeenpäin, kun siitä sanoi, että siinä tarvii mennä raivaamaan uudestaan, ettei siellä ollut tehty yhtään mitään siellä vähän monella palasellakin, että oli jäänyt ihan raivaamat ja niin päin pois, niin siellä oli sit ollut muun maan kansalaisia raivaamassa, en tiedä millaiset heidän ohjeistukset sit mahtaa noihin raivaamisiin olla, mut vittuja se nyt kaadu, saatana se. Mut ei se nyt ihan putkea niilläkään ollut mennyt, et uudestaan ne syyt sit kyllä joutu. Kannattaisiko se tehdä kertaheitolla kunnolla, niin ei tarvi montaa kertaa samassa paikassa. Olen nyt siitä raivauksesta monilla videoilla meltonnut, mutta aina se tuntuu olevan semmonen, mikä sappee kiehohtaa. Tää raivauskohde, mikä juu tosiaan tossa tehtiin, siinä oli kyllä isäntä oli kyllä raivannut järkyttävän hienosti. Vaikka se oli pientä haapaa ja koivua ja siesu täällä joku kuusi, mutta sitä oli kyllä hieno tehdä, kun se oli hyvin raivattu, että sitä ei voi kyllä koskaan korostaa liikaa se raivauksen tärkeydestä. Oliko viime viikolla, kun mä tappelin ketjusiapparin kanssa tapellut. Suuri kaverilla oli lähtenyt ketjusiappari, lentänyt taivaan tuuliin. Ja tehtiin sitten vielä, kun ei nyt sit siihen hätää ollut ketjusiappari. Ja tehtiin se leimikko valmiiksi. Siinä olikin sitten tuo talkoot, että mä sain se sillai se yhden holkisin väliin, kun kuuluu, kun se oli kierähtänyt siinä akselin ympärillä se yksi toinen osa. Oli aika talkoot. Muistakaa, kiristele ketjusiappareita. Eli jos nyt joku ei tiedä, mikä on ketjusiappari, niin se on tuo. No, nopeasti sanottuna, ettei se ketju tipu tuolta, jos ketju lähtee pois paikalta, niin se, ettei se ole aina hukas. Siinä lyhykäisyydessä ja vastaan. Aika paljon koivuuta kyllä jää. No, täällä on kyllä niin jumalattomia ojia, et en tiedä millain. Tai no tietysti tosta pelloltakin tulee kyllä niin helvekolle kauhea oja tänne tuo. Tietysti nää on vielä helppo kaataa tuon pellon. Tuo keskellä mettää on niin pari kolme motikoivuja. Siinä saa tehdä hyvä sillain. Pääsee. Eilen varmaan tein puolen tuntia pelkkää siltaa kuidusta. Mä itte pääsin tosta pojasta yli. Jaha, mä pääsin tähän mihin Joni lopetti. Niin käännetään rattaat ympäri ja aloitetaan tuolta kohti.
varasti. Pitäisikö nuo kaikki valot laittaa päälle? Ihan nätti. Tai no tässä nyt on vähän pienempää näyttää olevan. On kyllä nätti leimikko. Tällä ei pakkasella, kun nää risut puidaan kasaan. Niin aika lailla niitä tuossa kaadoaikana. Niin kyllä sit nyt kasalla niitä risui tulee. Aika paljon niitä tuohon mettään kyllä jää. Jää karsiutuneena. Mut nää on vähän semmosia, että tääkin on pakko hakata talvella, kun pello yli ajetaan puut. Ei oo vaihtoehto. Tosta täytyy nyt mennä risun kanssa yli. Risukuskit kirou. Saatana, tuo taas ajettu risun kanssa yli. Siinä mä nyt sit kirroin. Millaista näitä nyt siitä tulee noin kiekalla? Tän tulisi ajokonekin tänään tuotas tänne. Sais muutama kuorma ihan piruuttas käydä ajamassa. Iltavuoro on tänään pois. No, ehkä me nyt tehdään puitava. Oliko se sunnuntai, kun pitäisi parikymmentä senttiä lunta tulla taas? Täällä ei ole mitään ongelmaa. Tällä leimikolla. Sanotaan, että tuolla ojilla on aika iso harvennus. Siellä se voi vähän alkaa nakertaa, kun tuhannen mottia jo puuta lumealla. Se on semmoista. Ohjeistus, että tarvitsee karttoihin alkaa verkkailemaan. Säästöpuu ryhmiin. No, se on jo monella metsäyhtiöllä kyllä jo ennestäänkin ollut tässä, tai meillä ei ole täällä ollut. Tarvitsee niitä ruvet merkkailee sitten niitäkin. Mitäköhän seuraavassa keksit? Joo. Tää oli tämmönen perjantai-video. Perjantai-videoja. Katsellaan. Sitten taas mielenkiintoa
tehdä lisää. Toivotaan, että tulisi harvennus. Harvennusmestaa tässä pian, niin saisi tehdä sellaisesta. Jes, viikon loput ja eläkää ihmisiksi. Moro moro.